koitetaan tällöin vierekkäin. Näin, pitkästä aikaa ollaan täällä Wärtsilehden omalla TV-kanavalla, eli ollaan tekemässä Wärtsiin juttua aiheesta Wärtsiläpäivät 50 vuotta. Ja minä olen Eera-Matti Lintunen ja tuon Eira Varosen kanssa yhdessä omien arkikiireiden ohessa tehdään tätä Wärtsilehteä aina se mitä aikaa tähän on antaa. Mutta nyt on tänään saatu vieraaksi kaikkien tuntema Summasen Jorma eli Joppe. Tervetuloa Joppe. Kiitoksia paljon. Eli mistäs me nyt tänään tosiaan puhutaan? No minusta olisi hirveän kiva niin muistella sitä, millä tavalla Wärtsiläpäivät saa alkunsa. Alkuun. Vuonna 1975 meillä oli edellisenä syksynä oli tullut kunnan nuoriso- ja liikuntasihteeriksi entinen armeijan mies Lappeenrannasta kuin Martti Kuusamo. Hän sitten ihmetteli tuolla monissa tilaisuuksissa, että kun Wärtsilässä ei ole minkäänlaista kesätapahtumaa ja kuinka ollakaan, niin hänen aloitteestaan sitten eri yhteisöistä kerättiin porukkaa ensimmäiseen toimikuntaan ja alettiin valmistella Wärtsiläpäiviä. Ja itse olit jo mukana silloin 50 vuotta sitten. No silloin olin mukana, minä olin kisan puheenjohtajana silloin 75 ja siihen niin kuin seurajien edustajia tällä tavalla otettiin mukaan, niin luonnollisesti mulle lankäsi. Muistan sen ensimmäisen kokoontumisen, kun tuolla vanhalle kunnantalolle oli pyydetty porukka kokoon, niin kello oli 5:05, niin siinä oli Kuusamon Martti ja minä oltiin ainoat paikalla ja Martti sanoi, että tähänkö tämä nyt tyrehtyy, eikä me saa porukkaa edes kasa, niin minä sanoin, että se on Wärtsilässä tämä akateeminen vartti vielä semmoinen suhteellisen pitkä käsitys, että kunnankin kokoukset saattaa alkaa myöhässä, niin eikä me odotella ja kuinka ollakaan, niin kyllä siinä 6:30 mennessä tämä konklavi alkoi olla koossa. No niin. Siitä saatiin juhlat käyntiin. Siitä saatiin juhlat alkaa. Paljon on virta verrannut tosiaan Jänisjoessa 50 vuoteen ja monenmoisia muistoja varmasti matkan varrelta. Olitko heti alusta pitää juontamassa tapahtumaa vai oliko alkuvuosina edes erillistä juontajaa? No sen muistan näistä, että silloin 75 ja 76 vuosina tuollaisella megafonilla kuuluttelin niitä tapahtumia ja siellä oli niinku suurimmat yleisötapahtumat oli tuossa 76 tuo Soututussa Jänisjoella ja siinä oli niinku vilkas tapahtuma, siinä oli satoja ihmisiä sillalla katsomassa ja se alkoi siitä, että meillä niinku ohjelmaesittely tässä kunnantalon pihalla ja aina sitten näitä pikkutapahtumia, niin sitten megafonilla kuultiin. Silloin meillä oli ensimmäisenä vuonna niin oli muun muassa urheilutalonna niin lentopalloottelu ja Tuupovaara Wärtsilän kisa ja sitäkin kuulutin siinä sitten megafoniin. No niin. Kyllä. Mietin tuossa just tänne, ollaan tällä hetkellä täällä nuorisoseuraa kahvilan kokouskabinettitilassa. Tarkoitus oli, että olisi oltu ihan tuolla pääkallo paikalla, eli tuolla Arppen pihassa, mutta tällä hetkellä vettä tulee kaatamalla pihalla ja ajateltiin, että ei me edes siellä isojen pihakuusten suojassakaan olisi pystytty tätä video tekemään, niin päädyttiin tänne. Ja mikäs täällä on ollessa, niin mietin ajaessa tänne sitä, että jos ajatellaan vuotta 1975, niin Wärtsilän kunta on ollut silloin itsenäinen ja asukkaitakin on ollut melkoinen määrä. Muistatko yhtä paljonko oli 75 vuonna asukkaita Wärtsilässä? Mä luulen, että se on, ihan tarkkaan en nyt muista, mutta luulen, että se oli jo ehkä siinä 1000 alle vähän se, että 800-900 se oli aika pitkään oli siinä. Että siinä oli niinku suurimmat muuttotappiot oli ollut silloin 60-luvun lopulla, silloin lähti paljon väkeä. Joo, luonnollisesti niin, kyllä. Mutta kuitenkin niin voisi kuvitella, että väkeä on varmasti riittänyt niillä juhlilla aina. Kyllä, niitä oli ja sitten kyllä silloin oli jo huomattavan paljon väkeä, tämmöisiä entisiä wärtsiläläisiä, jotka on täältä lähtöisin ja kesälomalla. Toki nämä ensimmäiset Wärtsiläpäivät sattui silloin elokuun niin toiseen viikonloppuun, 9. ja 10. päivä elokuuta. Että se sitten haki vähän paikkaa, seuraavat oli jo sitten heinäkuun viimeisenä viikonloppuna.
Joo, eli 76 vuodesta asti on Wärtsiläpäiviä pidetty aina heinäkuun 3. viikonloppu. Kyllä. Näin on, kyllä. Pitkät on meillä perinteet. Mitenkä sitten kun lähdettiin vuosissa eteenpäin, niin miten tämä tapahtuma lähti elämään? No se vähän niin kuin haki paikkaansa ja siinähän 76 otettiin sitten tämä vuoden takoja-nimitys käyttöön. Ja tämä oli niin kuin sellainen, joka nyt on jo 25 kertaa valittu ja ettei inflaatio tässä tullut, niin alun pitäen päätettiin, että tässä niin kuin joka toinen vuosi vaan tämä takoja nimetään. Ja kyllähän tämä hyvin kunnioitettava pitkä lista on, mitä wärtsiläläisiä on ansioituneita tuohon takojaksi nimetty. Joo, meillähän on nyt juhlavuonna tänä vuonna niin kutsuttuna nämä elossa olevia takoja siltä osin, kun on kiinni saatu ja tavoitettu ja heillä vielä kunto kestää tänne, niin tiedätkö yhtä paljonko Vuokko on näitä takoja paikalle saamassa? No, eilen sain Vuokolta viesti, niin siinä oli aika monta oli nyt vahvistanut osaottonsa, että mä luulen, että näistä elossa olevista on ihan joku vain poissa. Että kyllähän tästä lähes puolet on niin kuin jo poistunut joukosta. Joo, kyllä. Että tuosta ensimmäisestä takoista voisi sanoa, että silloinhan kun sitä suunniteltiin, silloin toisena vuonna niin oli juhlatoimikunnan puheenjohtajana Seppo Pusa. Ja hänellä johdollaan laadittiin nämä ensimmäiset takoja säännöt ja silloin sitä mietittiin, että mikä se tulisi olemaan tämä arvonimi niin sanotusti. Ja siinä oli sitten muutamia oli esimerkkejä ja tässä niin kuin lähtökohtana oli tietysti tämä teollisuus ja alaisin ja niin poispäin. Niin silloin oli, minä en muista kuka ehdotti, saattoi olla, että se oli Sepon ajatus, että olisi tämä nimitys, olisi Sepän sälli. Ja tämä sitten herätti kummastusta ja jotkut vanhemmat ihmiset sanoivat, että se on vähän haukkumanimi, että ei sellaista voi valita. Ja tätä asiaa hän kysyttiin sitten ja akateemikko Kustaa Vilkunalta, että mikä on sepänsällin merkitys. Ja hänen vastaus oli noin lyhyesti, mikäli nyt vähän muistan sitä, niin että jos tämmöisessä tapauksessa myönnetään sepänsällin arvonimi, niin se on aika niin kuin kunnioitus kova, että se ei ole niin kuin haukkumanimi missään tapauksessa. Mutta sitten kuitenkin päädyttiin tämmöiseen vähän turvallisempaan kuin takoja. Jaksatko muistaa yhtä, keneltä tämä ajatus tuli tästä takoja nimestä? Minä luulen, että tämä saattoi olla Pusan Seppo, mutta en ole ihan varma sitä, että saattoi tulla kyllä ulkopuolelta ja muun muassa tämmöinen entinen tunnettu persoona Wärtsilässä kuin Mano Keijonen, niin otti tähän kovasti kantaa kanssa asiaan. Sattui silmään nämä kaksi ihan alkuvuosien lehtileikettä, eli Wärtsiläpäivien ensimmäinen ilmoitus 75 vuodelta ja sitten 76 vuodelta niin otsikkoon. Eli Wärtsilän pitäjäjuhlat. Missä vaiheessa nimi on muuttunut Wärtsiläpäiviksi? Tätä en pysty kyllä sanomaan, että en ole ollut mukana järjestelmässä näissä, mutta jostain syystä tämä pitäjäjuhlat nimenomaan niin kuin valikoitu silloin alun pitää. Ja itse asiassa niin nyt kun ollaan Wärtsilän pitäjässä, niin tämä on semmoista nostalgiaa, niin tämä kuvaa hyvin tätäkin päivänä. Joo, kyllä. Niin. Itselläni heräsi kiinnostus herättää keskustelua siitä, että pitäisikö tämä vanha nimi palauttaa Wärtsilän pitäjäjuhliksi, koska tämä on upea. Mulle tuli sama mieleen tässä jo niin kuin tämän kesän aikana, kun on näitä päiviä suunniteltu, että voisi olla tämä pitäjäjuhlat nyt niin kuin osuvampi ja tulleen sopivampi kaikella tavalla. Kyllä, näytetään kameralle Joo, no Rajavartiosto on vahvasti ollut mukana.